No niin, terve, mä oon nyt tässä tankilla ja tulin tässä ajatelleeksi sitä, että nämä hallituksen bensaa ja dieselin kohdistuvat verot, niin se vaikuttaa meidän yhteiskunnassa aika moneen asiaan. Ensinnäkin siihen, että nythän taltaas tuossa 98 maksaa jo 1,64 tällä pisteellä ja nyt siihen tulee useamman sentin korotuksia taas ja vaikuttaa ihan normi-ihmisellekin yli 100 euroja niin kuin vuositasolla. Ja sitten kun miettii oikeasti sitä, että mitä tavallaan mihin autoa tarvitaan, niin sillä ihmiset kulkee töihin täällä maakunnissa. Et meillä täällä maakunnissa niin ei ole mahdollisuutta käyttää ratikkaa tai bussia tai lähijunaa joka asia. Ja meidän pitäisi käydä töissä. Ja sitten kun palkat on aika surkeet, kuten esimerkiksi postilla nyt, niin millä nämä ihmiset menee töihin? Ne jää mieluummin kotiin ja se tarkoittaa sitä, että yhä useampi ihminen on sosiaaliturvan varassa. Mikä tarkoittaa taas sitä, että hallitus ei tule pääsemään työllisyystavoitteeseen ja mä en oikeastaan ymmärrä, että miten tää on linjassa hallituksen työllisyystavoitteiden kanssa ja sen kanssa, että ihmiset pääsee kulkemaan töihin. Mä korostan, kaikki paikat Suomessa ei ole kuin Helsinki ja Tampereen keskusta. Täällä tarvii ihmiset autoa ja mä toivon, että säkin oot samaa mieltä siitä. Ei mulla muuta, moi.